No niin, moikka. Joo, taas pitää linnottaa tänne vessaan tullut viimeiset pari päivää nukuttua. Sen takia, kun on ollut selvinpäin. Niin. Mutta nyt ajattelin että unirytmit on pilalla. Mennyt sen takia kun on ottanut viinaa. Elikkä otetaanpa sen kunniaksi. Kataan tuo tupakki pois. Joo, vai elikkä niin. Ottaa tämmöstä tuommoista juomaa. Siihen juomaa. Tosiaan kun mennyt unirytmit ihan höpöksi mullakin, kun pari päivää ollut tässä selvinpäin. Ei nyt vielä ihan naamani ärvätä, mutta ruvennut punertamaan, kun ottanut tätä. Tää vittua mä olin sanomassa. En minä tiedä. Hyvä on hyvä. 1/1. Ehdottomasti. Joo, niin tosiaan on tullut tässä pari päivää niin nukuttua päivät. Ja sitten aina kun on ruvennut kello tulemaan siihen 3 ja näin, niin herännyt kun rupeaa pimiä tulemaan. Joo, elikkä siis jos ei alkoholia ota, niin menee unirytmi vituksi. Ainoa miinuspuolihan siinä, että naama rupeaa ärvättämään. Saapa nähdä, minkä näköinen pärstä on sitten parin päivän päästä mulla. Joo, en mä tiedä. Hyvä ottaa maistiaisia nyt näin, niin saa hyvät yöunet tossa. Tai en mä tiedä, saako sitä hyviä yöunia. Se on kello 1:30 yöllä nyt. Vai jos tää sais nukuttua, että heräis kerrankin tai 9 aamulla normaalisti. Se olisi ihan kiva. Silleen. No joo. Eipä mulla mitään normaalia nyt rytmiä kyllä tarvitse toiselta noudattaa. Niin toiselta ihan sama milloin mä nukun ja tälleen näin. Mä oon kumminkin semmonen vitu susiluonne, että itekseen aina yleensä on. Ja tälleen näin, niin ihan sama. Joo. Vaan. En mä tiedä, eikä mulla tässä mitään ihmeellisimpiä asioita ole sanoa, että muistakaa sitten ottaa alkoholia aina, että se unirytmi ei sitten kärsi. Kato, kun sitä muuten tulee sitten nukuttua valoisa aika pois ja sitten yöllä aina herättyä. Joo. Ja sitten tosiaan rapuloistahan niin se ei koskaan johu että nämä valvot sitten pari seuraavaa päivää. Ei. En oo sarkastinen yhtään. Joo. No, ei siinä Ajattelinpa taas lähettää maistiaisia ja ruvennut taas ottamaan. Niin. Ei siinä. Näissä mun jutuissa mitään järkeä, mutta ei tarvitse ollakaan. Otetaan tätä lisää. Palataan astia.